Tässä tehdään. Kaikki kuittaa. Joo, kaikki clean. Kuit. Ikkuna pasaampuli. Tiketti ja nypa ja jungu. Tiketillä osuu. Tätä plantta. Mitä viis? Vika kittää käyttö. Vittu maata. Tortilla. Taitti. Jäi, ei perkä. Soitin kuulun. Vasen puoli. Mitä tapaa? Ikkuna. Marketsvin. Scoutti taavi. Molemmat. Molemmat. Viimeinen kesä. Scoutti vissiin. Ui! Mikä? No se vähän haa, siinä 60 tehty siihen. Tonne tulee sortilta. Lähellä, et raitti. Toinen tuli palatsi ylhäältä. Siinä on Black Deckeri. Niin mä kyllä tuli. Laura, top millis joku pei vittu sallakin pitäs sytyt. Hiljaa! Se kävi hakee just siitä aseen. Vahaikasta. Avi vissink. Ei oo avi. Voi helvetti. 93. Nyboxin takaa. Kriplalla. Joo. Joo. No nyboxin firebox. Siinä. Tika 93. Ois. Hyvä. Kuka voi. Avi on juuri ketillä. Ei, mutta kun siinä on liikaa käsipäivä. Lähä kauppaan. Mitä? Oho, Supreme, joo. Mulle. Joo. Rattuleissans. No, onneks olkoon. Missä minun Supreme takasin? Outti, mä tärätän tää pää. Mä skoutti. Mä tärätän pää. Eikä ole kuin yksi suomalainen. Kaksi on. Pataa, pataa. Tyhistä tavaa. Mä meijä täältä. No menee aallepäin. Oi, saa!
Niin jos 99 Joo, yksi oli siellä ylhäällä, mikä pop. Pimpi. Mennä. Hoja saatana. Hyvä. Tällä parempaa se. Luukka jäät miettimään tossa. Pitäskö ne kuvaa eikä rinnistä? Oi vittu. Kaksi ajaa täällä. Ui mitä teillä? Ai! Siellä junien perällä. Mikä se on? Tiellä juuri. Konnas oli vika. Konnas oli vika. Backside. Hokkee. Niin sieltä. Niin sä pevu ammut. Ammui uviksen. Niin kun muutkin ampuu, niin mitä amputtu. Minä olen mukana hengissä. Niin. Hyvää työtä. Mistä savus? Se on vasen. Vasen. Harmaa juna. Harmaa juna se vasen puolella. Onko? Miika, älä ottaa. No savus. Siinä se on. Mä sanon missä se on. Tuolla kakstos. Heveni saitti. Aa, ylhäällä. Kiive. Ei, siinäkin yks. No niin, pommin vieressä. Seisoo pommin päällä. Konna. Konnu ja pommin päällä. Konna vika. Saitti. Mä kuulun sinne kameralle. Annetaan kuunnella. Tulee jo. Siinä oli näet jalat. Ylällä just. Kaksamaan. Hyvä. Ja vittu sä jatkat keinoa. Avi oli jossain. No. Moukkia messi. Siinä kyllä tulee yksi aina siihen alaskin, että siellä on kaksi peliä. Joo, no ei mitään. Jos porukalla mennään, niin on ihan hoidettavissa. Ne kuulijat mennään. Joo, mennään. Lobi, hyvä. Pidä ylhää, please. Hyvä. Vielä yksi. Perällä. Ja Tintsi muuten afka. Otti avika. Tintsi nyt perkele. Juokse peelle täysin. Tintsi heräällä. Saitti. Ommi, luoda pysy piilossa, Miika. Epu. Se saa purettua sen. Oi, vi! Niin. Tiisi, mitä sä ahtit siellä? Mä valotan. Valotin. Mennään mitään. Tuo saatana avi. Konnu kans. Ei. Sinä näillä kolme avi. Päällä oli jotakin se. Päästä plantta. Smoke.
sulla on kyllä niin huono spotti ollut. Oikea. Ai vittu. 60 tehty aimi. Anaster. Pysy siellä, siellä on bossi. Ui, tuo oli kyllä aika semikuuma. Kyllä pelas vihunkin vähän jännä sotilaateessa. Poppi! Ei pommi, jäi sinne. Ne droppaa sinne. Yksi tippu B. Mitäs mä penaan tässä? Raitti ei puske enempää. Toitila, keskellä saat ja mennä. Takana. Kannu! Kannu! Oi perseä. Kuole! Kannu vika. Soi saatana! Älä haasta sitä, Laura, kun me plänimään nyt vittu sen pommin. Siinä A-pohjalle sä koistat ottaa helveesti. Sakra oli blokin lähes päällä. Mä valotan se. Tää vieläkin on. Konnu tulee. Hyvä. Vanhalla junalla. Jäi. Konnusta 7-9. Hyvä. Pikasta eteenpäin. Joo. Ei vittu vieläkään hei. Eikä oo vieläkään mun ruokaa näkynyt, mutta... Se tilanne. Joo.